Tässä nyt on itse asiassa vielä yksi video ihan pakko tehdä ja mä joudun sen taas tekemään kännykällä, kun mulla on valitettavasti toi videokamera latautumassa. No, ei se 30 kuvatajua olisi mikään paha lukema, ainakaan kun kännykällä kuvaa. Kunhan muistaa pitää tätä kuvanäkymää tällä vaakatasossa, ettei pidä sitä miten vaan vinksi vonksi. Että se olisi aika köyhää pitää sitä sillä, että se olisi pystyasennossa se kännykkä. Niin kuin ajatellaan, että vähän niin kuin tähän tapaan, niin tämä on aika köyhän näköistä loppujen lopuksi. Se siitä. Mut kuusi on nyt aiheena. Toi ihan järkyttävä iso kuusi tossa. Ja tässä on silloin, kun tässä oli tässä tontilla niin harvennusta. Ja siinä oli sit semmoista, että tääkin kuusi oli niinku kaatouha alla tuo tossa. No, mä sitten olin sitä mieltä, että tätä kuusta hain niinku tulla kaatamaan. Mut tää kuusiojen siinäkin ollut jo 90-luvun alkupuolella tietääkseni tämmönen kauhean iso kokoinen. Niin minä ajattelin, että ei ole mitään syytä sille, että tää kuusi tultais kaatamaan tästä. Eikä tää kuusi näytäisi olevan erityisen huonovointinenkaan. Kyllähän tässä kun tätä katselee, niin tämä näyttää ihan tämmöiseltä hyväkuntoiselta. Se on tämmönen näin. En tiedä, onko tuossa joku jäime. Tuossakin on tommonen, kun tuossa on tommonen kolo. Se on tuommoinen syvä. Onkohan siinä joku eläimen pesä ollut? Ja siihen me juttu tuossa maassa. Vanha linnu. Se on tuommoinen lahonnut ja vanha linnunpönttö, joka on ollut jopa käytössäkin joskus. Lahon linnunpönttö. Tähän aikaan vuodesta on noita hirvikärpäsiä. Juuri hirvikärpäsen takia on syytä pitää metsässä liikkuessa jotain tiivistä vaatekappaletta päässä. Minulla on nyt pipo. Jatketaanpa ihan pian. Aika fantastinen kuusi.